Kiitoksia ja kiva olla täällä kertomassa teille tästäkin asiasta. Eli mä kerron ihan lyhyesti tässä ensiksi ihan vähän sellaisesta laajemmalta tasolta, valtakunnan tasolta. Me ollaan oltu Tuovin ja Marianan kanssa tästä asiasta kertomassa myöskin aluehallintoviraston koulutuksessa 9.9. Ja heidän luvallaan ja heidän kanssa sovittiin niin, että mä tähän alkuun ensiksi olen vähän muokannut ja vetänyt yhteen heidän siellä pitämästä esityksestä materiaalia. Ja sitten mä kerron sen jälkeen Vantaan tilanteen, että mitä me ollaan tehty ja miten me ollaan tätä asiaa ajateltu. Eli tätä on käyty nyt tässä jo lämpi ja tähän ei varmaan enää kannata. Salla ja Henna on käynyt tätä läpi, eli käytännössähän isyyslaki muuttuu ja se tarkoittaa sitä, että tulevalle isälle tarjotaan mahdollisuutta tunnustaa se lapsen isyys neuvolassa ja nimenomaan selvissä tapauksissa. Eli jos jotain häikkää siinä on tai jotain epäselvyyttä, niin sitten se asia siirtyy lastenvalvojille. Ja myös sopimus siitä tulevan lapsen yhteishuollosta voidaan tehdä siellä neuvolassa. Ja se, mikä on oleellista, on se, että terveydenhoitajalla tai kätilöllä on velvollisuus kieltäytyä silloin, jos se asia ei näytä selvältä. Mutta näistäkin me ollaan tässä kuultu. No sitten on kerännyt tähän niitä perusteluja tälle uudelle käytännölle. Ja niistäkin ollaan tässä jo kuultu ja Juhon ja Pauliinan esityksessä vielä vahvistui varmaan näitä perusteluja ja etuja. Eli käytännössä tässä on ajateltu niin, että asiakaskeskeisyys, joka pitäisi olla meidän myöskin neuvolapalveluissa sellainen johtava lähtökohta, niin se lisääntyy. Eli tämä vastaa asiakkaiden odotuksiin ja sitten myöskin siihen, että isien rooli siellä neuvolan asiakkaana vahvistuu. Muistan tutkimuksia, joissa on todettu, että isät mielellään toivoisivat sellaisia konkreettisia asioita silloin raskauden aikana, koska se lapsi ei ole vielä niin konkreettinen, kun se on siellä äidin vatsassa eikä sitä näe, mutta kun ehkä voi tuntea ja huomata, että se maha kasvaa ja niin edespäin. Mutta että isät mielellään, usein miespuoliset henkilöt, niin ajattelee tällaisia konkreettisia asioita. He mielellään tekee konkreettisia asioita. Ja niin kuin Juhokin tuossa toi esillä, niin mielellään siellä neuvolassakin tekisi jotakin. Eli esimerkiksi nämä sydänäänten kuuleminen ja sitten jollain lailla siihen asiaan osallistuminen on miehille tärkeitä, myöskin ihan tutkimusten mukaan. No sitten vanhemmuuden vahvistaminen on tärkeä osa uutta lapsi- ja perhepalveluiden muutosohjelmaa, joka on hallituksen kärkihanke, josta tässä myöskin ollaan kuultu jo tuon aikaisempien esitysten osalta näistä kärkihankkeista, tuon sosiaalihuoltolain osalta. Raskauden aikainen tunnustaminen tukee sitä isävanhemmuutta, niin kuin oli puhetta, ja myöskin mahdollisesti saa sitten sen isän, myöskin sen kakkos- ja kolmoslapsen kohdalla, niin kuin tuossa oli puhetta, niin sitten ehkä vähän aktiivisemmin osallistumaan sinne neuvolaan. No se jää meillä nähtäväksi, tapahtuuko näin. Ja sitten yksi tärkeä asia on se, että tämä tiivistää sosiaali- ja terveystoimen yhteistyötä. Eli käytännössähän meillä on tällä hetkellä jo ollut sosiaaliturva ja sosiaalipalvelut osana äitiysneuvolan työtä. Äitiysavustus ja äitiysrahat ja nämä asiathan on teille terveydenhoitajille todella tuttuja asioita ja nyt tämä on ikään kuin jatkumo siihen suuntaan. Eli jatkossa meillä tulee olemaan yhä vähemmän raja-aitoja sosiaali- ja terveydenhuollon yhteistyössä, niin kuin tuossa sosiaalihuoltolain esityksessä aamupäivällä jo kuultiin. Ja sitten kun me lähdetään miettimään tätä, että millä lailla tämä sitten siinä neuvolassa onnistuu ja mitä kaikkea meidän pitää tehdä, niin ensiksikin on tärkeää niin kun ymmärtää se, että tämä aiheuttaa muutoksia sekä teille terveydenhoitajille, mutta myöskin niille lastenvalvojille. Tämä aiheuttaa muutoksia myöskin terveydenhoitajien ja lastenvalvojen yhteistyöhön. Joissain kohti sitä ei ole ollut paljon tähän mennessä, mutta sitä nyt sitten automaattisesti tulee sitten tästä lähtien lisää. Sitten kun me lähdetään miettimään tätä, että millä lailla tätä muutosta neuvolassa lähdetään toteuttamaan, niin tämä täytyy miettiä prosessina, eli sillä lailla, että millä lailla tämän uuden asian saa sinne käytäntöön. Vastuulliset johtajat miettii ensin sitä, kun kuulee, että uudistus tulee, että millä lailla tämä resurssoidaan.
Sitten kun mietitään siitä, että mitä tämä käytännössä tarkoittaa, niin meidän täytyy miettiä terveystarkastusohjelmaan, mihin tämä sinne sijoitetaan. Meidän täytyy miettiä prosessit ja yhteistyökäytännöt yhdessä sekä lastenvalvojien että neuvolan toimijoiden kanssa. Ja meidän täytyy laatia ohjeistukset, uudet lomakkeet täytyy saada, ne saadaan onneksi THL:stä. Mahdolliset tietojärjestelmien muutokset, jos tarvitaan henkilöstön koulutus, väestön informointi ja sitten se ihan H-hetki siellä 4.1. että millä lailla me sitten ruvetaan toteuttamaan tätä asiaa. Ja se ei jää sitten siihen, kun 4.1. tulee, vaan sen jälkeen sitten ilman muuta ensi vuoden alussa mietitään ja katsotaan, kuunnellaan, kuulostellaan, että miten tämä uudistus on lähtenyt lentoon ja mahdollisesti tehdään sitten niitä korjausliikkeitä, jos joku on mennyt pieleen. Eli tämän rungon perusteella mä käyn ensin läpi tätä uudistuksen johtamista käytäntöön ihan valtakunnan tasolla ja sitten Vantaasta kerron. Eli resurssoinnista, se on se ensimmäinen tehtävä tämän vuoden alussa, kun tämä laki tuli voimaan, tai se ei vielä tullut voimaan, mutta kun se vahvistettiin, niin tämä kävi ilmi, että tämä tulee, niin sen jälkeen täytyy tietenkin lähteä miettimään sitten, että okei, tulee uusi tehtävä, millä lailla tämä sitten jatkossa hoidetaan. No, avoliittojen määrä vaihtelee alueittain, eli ihan käytännössä ei voi sanoa sitä tarkkaa määrää. Keskimäärin se on se 43% lapsista, jotka syntyy avioliiton ulkopuolella. No sitten, kun siinä johtajana lähtee miettimään sit sitä resurssointia, niin jos ajattelee, että terveydenhoitaja tekee pelkästään äitiysneuvolatyötä ja hänellä on suositusten mukainen määrä raskaana olevia, niin se on se 76 äitiä, joista sitten, jos laskee, että se on se 43%, jotka syntyy avioliiton ulkopuolella, se olisi 31 lasta. No, näistä lapsen isä on halukas tai sitten hän muuten täyttää ne kriteerit, niin ajatellaan, että se olisi siis about 76%, tämäkin varmaan vaihtelee hirveän paljon eri alueilla, se olisi noin 23 perhettä. Ja tästä laskennallisesti voisi ajatella, että kokopäiväisesti äitiysneuvolan työtä tekevillä terveydenhoitajilla, jolla on ihan resurssit tai noi suositusten mukaiset resurssit, niin se tarkoittaisi vuosityöajassa 11 tuntia. Ja jos sitten lähdetään miettimään sitä, että millä lailla työaika osoitetaan tai tarvitaanko lisäresursseja ja muuta, niin siinä kohtaa sitten täytyy miettiä se, miten missäkin kunnassa tämä työ on järjestetty, jos on yhdistelmätyötä, eli tehdään lastenneuvolatyötä ja äitiysneuvolatyötä, se tarkoittaa käytännössä puolta tuosta työajasta niin kuin laskennallisesti. Eli jos ajatellaan, että 5 tuntia vuodessa tähän tulisi menemään, niin sen perusteella ei ehkä ihan hirveän montaa lisäresurssia neuvolaan lähdetä sitten miettimään tai saamaan. Ja siinä kohtaa täytyy sitten miettiä, että miten tämä asia muuten järjestetään. Eli onko tarpeen se, että järjestetään sitä lisäaikaa jostain tarkastuksista, tehdäänkö tällä hetkellä siellä kunnassa jotain niin sanotusti ylimääräisiä tarkastuksia, mikä on se kohta, mistä se aika otetaan, vai meneekö se ihan siihen piikkiin. Se täytyy miettiä joka kunnassa erikseen. Hirveän isosta aikakysymyksestä tässä ei ole kysymys. Jos mietitään sitä, että lähdetään terveystarkastusohjelmaa ikään kuin vähän souvaamaan johonkin suuntaan, niin jos periaatteessa ajattelisit, että esimerkiksi vähennettäisiin raskauden aikainen kotikäynti sieltä ensisynnyttäjiltä, niin laskennallisesti se toisi jo 50 tuntia vuodessa. Ja tässä oli kyse yhdistelmätyötä 50 tuntia vuodessa, ja tässä oli kuitenkin laskennallisesti 5 tunnista kysymys, jos tekee yhdistelmätyötä. Eli niin kuin tässä ei kannata ihan hirveän isosti nyt sitten elämöidä tämän asian kanssa, mutta tämä kannattaa miettiä jokaisessa kunnassa, että mikä on se työn kuva, että onko pelkästään äitiysneuvolla työtä tekeviä, että minkälainen on sen väestön niin kuin, koostumus, jos näin voi sanoa.
Eli periaatteessa äitiysneuvolatarkastuksia vähennettiin tuossa 2013 suositusten mukaan, ja jos siellä esimerkiksi on vielä sellaisia tarkastuksia kunnassa, mitkä ei ole tämän suosituksen mukaisia, niin sieltä aika näppärästi voi saada haluttaessa lisäaikaa, ja sitä sitten jää vielä myöskin niille tukea tarvitseville perheille. No sitten kun miettii sitä lisäajankohtaa, niin tästä todellakaan ei ole sitä lisää tai ajankohtaa, niin ennakollisen isyyden tunnustamisen ajankohta ei todellakaan ole säännelty, niin kuin tuossa tuli tuossa Hennan esityksestä, mutta suositeltavin ajankohta on siellä raskauden keskivaiheen jälkeen, ja tässä on ajateltu, että se olisi esimerkiksi tuolla 25 raskausviikon jälkeen. Ja tietenkin vanhempien kanssa kannattaa sopia etukäteen siitä käynnistä, jolla sitä isyyden tunnustamista käsitellään, ja silloin ei todellakaan sitten sinne välttämättä mielellään, jotta se asia ehditään käydä läpi, niin sitten kannata niitä lapsia ottaa mukaan, jos mahdollista. Mutta käytännössä tätä asiaa enemmän, tai tähän kun olen joutunut perehtymään, niin mun käsityksen mukaan mitään erillistä käyntiä tähän ei tarvita. Pidennetty vastaanottoaika riittää, ja mä ajattelisin, että alkuvaiheessa se 30 minuuttia riittää niin kuin pidennettyksi vastaanottoajaksi, mutta mä olen aika saletti, että siitä voidaan vielä tinkiä sitten, kun tämä asia tulee tutuksi. No sitten tästä prosessista. Ensimmäisellä neuvolakäynnillä varmaan kannattaa jo informoida tästä asiasta. Yleensähän sitten kysytään sitä siviilisäätyä myös siinä vaiheessa, ja se kirjataan sinne. Ja tosiaan, niin kuin tässä oli puhetta, niin meille tulee vauvaoppaaseen, tässä tulee tietoa. Lisäksi myöskin varmaan sitten eri kunnissa ja THL:n sivuilta saa myöskin informaatiota. Eli varmaan sinne kunnan nettisivulle tai mitä nyt sitten halutaankin, voi tästä informaatiota sitten laittaa. Isyyden tunnustamishalukkuuden tiedostelu tai sitten siitä sopiminen, niin kannattaa sitten sopia sinne tai miettiä sitten terveystarkastusohjelmaan, kirjata, että se tulee sitten siellä raskauden puolivälin kohdalla. Ja sitten esimerkiksi, jos se tulisi tuolla raskausviikolla 30-32, niin silloin pitää muistuttaa sitten tuossa puolivälisraskautta, että molemmat vanhemmat tulee ja heillä on nämä henkilöllisyyspaperit mukana, ja sitten jos nämä esimerkiksi lomakkeet on etukäteen siellä sähköisessä portaalissa, niin sieltä voidaan varmaan täyttää sitten, vanhemmat voi täyttää jo aluksi niitä papereita, niin kuin niitä henkilötietoja, jotka sitten siinä vastaanotolla tunnustetaan. Tämä riippuu hirveän paljon sitten jokaisen kunnan käytännöistä, miten sitten siinä tullaan toimimaan. Käytännössä sitten on tosi lakisääteinen tämä homma, eli tässä kohtaan ei voi sooloilla, eli tämän kohtaan täytyy mennä ihan by the book. Se yhteishuoltajuudesta sopiminen tapahtuu sit siinä samalla, jos ei pari muuta halua. Ja sitten se kirjataan potilaskertomukseen lyhyesti, keitä on ollut paikalla, ja tämä asia on hoidettu. Asiakirjat lähetetään lastenvalvojille, ja toi on vähän kysymysmerkillä vielä, että pitääkö siitä nyt sitten jättää sinne neuvolaan se kopio, mutta että jotenkin tuntuisi siltä, että jos ne asiakirjat menee, me ollaan sosiaali- ja terveydenhuollosta, sosiaalihuollon toimi, niin miksei se riitä, että se paperi löytyy tarvittaessa sieltä lastenvalvojilta. Tässä on Tuovin ja Marianan terveystarkastusohjelmaan hahmoteltu tätä, miten esimerkiksi tämä voisi toimia. Eli tuolla on 8 ja 10 viikolla niin sitä informaatio silloin, kun katsotaan, että onko nämä vanhemmat naimisissa vai avoliitossa. Tuolla puolessa välissä raskaudesta sitten se informaatio ja ajankohdasta sopiminen tai lähinnä ajankohdasta sopiminen, asiasta keskustelu. Ja sitten se vielä se varsinainen isyyden tunnustamisen vastaanottaminen ja huoltosopimus tuolla esimerkiksi tuossa 30-32 raskausviikolla. Mutta nämä on sellainen asia, että täytyy joka kunnassa sitten erikseen sitten vielä varmistaa, että millä lailla sitten halutaan sen aikataulun myötä toimia. No sitten meillä on ohjeistuksia, materiaaleja, yhteistyökäytäntöjä, koulutuksia, mitkä täytyy järjestää. Kansalliset lomakkeet on varmistelussa THL:ssä. Vanhoja lomakkeita ei voi enää ensi vuonna käyttää, ja nämä lomakkeet voidaan sitten vasta laittaa niin kuin ihan lopulliseen kuosiin, kun on se asetus ilmeisesti tällä viikolla toivottavasti hyväksytty, niin siinä vaiheessa sitten. Kansallisia ohjeistuksia näiden lomakkeiden ohessa niin tulee THL:n sivuille, thl.fi/isyys.
Ja sitten kansallisen ohjeiden ja lomakkeiden lisäksi tietenkin joka kunnassa täytyy laatia nämä paikalliset ohjeet ja käytännöt, että näähän täytyy jokaisen paikallisesti sit siellä sopia keskenään. Terveystarkastusohjelmat täytyy päivittää ja sitten täytyy miettiä, että millä lailla väestöä informoidaan, että neuvolan nettisivut ja muut tällaiset täytyy sitten saada kuntoon. Mahdollisesti sähköinen asiointi, jos sellainen on. Ja mikä on aika tärkeää, niin on näiden toimivien yhteistyökäytäntöjen luominen sitten sinne paikallisesti ja koulutukset tietenkin. Ja sitten kun päästään sen H-hetken ohi, niin sen jälkeen sitten tietenkin arvioidaan, jotta voidaan sitten tietää, että tämä homma pelittää. Eli palaute perheiltä tulee olemaan tosi tärkeä asia, mitä arvioidaan. Se uuden tehtävän vakiintumisesta, sitä työajan käyttöä täytyy seurata sekä terveydenhoitajan osalta että sitten lastenvalvojen osalta. Ja tässä on tietenkin varmaan saattaa ainakin isoissa kaupungeissa olla aika paljon vaihteluakin sitten terveydenhoitajien eri alueittain. No, tilastoinnista olen saanut sellaisen tiedon, viimeisen tiedon, että SPAT-koodi on jo olemassa ja se täytyy sitten huolehtia niin, että se tulee sinne järjestelmään mahdollisuuksien mukaan. Tai siis täytyy tulla tänä vuonna, että sit sitä ensi vuonna voidaan sit seurata. Prosessin sujuvuutta täytyy seurata. Sitten on mielenkiintoista nähdä, tuoko tämä todella lisää isiä neuvoloihin ja näin. Arvioinnin perusteella sitten tehdään niitä mahdollisia muutoksia sitten sinne käytäntöihin. Nyt mä kerron sitten ihan lyhkäisesti Vantaan tilanteen tämän asian osalta. Eli Vantaa on pähkinänkuoressa Suomen neljänneksi suurin kaupunki. Meillä oli sellainen yli 210 000 asukasta. Ja Vantaalla puhutaan suomen ja ruotsin lisäksi yli 100 kieltä. Suurimmaksi osaksi näitä muita kieliä on sitten viro ja venäjä ja tämmöiset kielet, somaliakin varmaan ja mitä siellä mahtaa olla. Meillä on Suomen suurin määrä väestöstä ulkomaalaistaustaisia, eli 13,7%, se tarkoittaa melkein 30 000 ihmistä. Hallinnollinen keskus meillä on Tikkurilassa ja meillä on kaupungin palveluksessa yli 10 000 työntekijää, joista yli 3 000 on sosiaali- ja terveydenhuollossa. Eli tässä on se tausta, miten Vantaalla niin kuin tätä asiaa, tai mistä me lähdetään. Ja muutoksen lähtökohdat on sitten siinä, että meillä on keskitetty isyyden tunnustamiseen liittyvä perheasian yksikkö, jossa on, tehdään siellä muutakin, mutta niin perheasian yksikkö, jossa on esimies, 2 toimistosihteeriä, 7 lastenvalvoja, 2 sosiaalityöntekijää, ja nämä 7 lastenvalvoja on niitä henkilöitä, jotka on tehnyt näitä isyyden tunnustamisia tai ottaneet vastaan ja selvitelleet. Neuvolatoiminnassa puolestaan meillä on sitten 3 toimintayksikköä, johon kuuluu terveydenhoitajia ja perhetyöntekijöitä, ja sitten meillä on oma lääkäriyksikkö. Meillä on 11 neuvolaa, ja meillä on sitten henkilökuntaa on 11, tai ylilääkäri, 3 osastohoitajaa, 87 terveydenhoitajaa, 9 perhetyöntekijää, 12 omaa lääkäriä. Ja kun me mietitään sitten tätä volyymiä, niin Vantaalla syntyy semmoinen 2700 lasta vuodessa, ja lastenvalvojen arvion mukaan avioliiton ulkopuolella syntyy noin 1200 lasta, eli se on noin 44% meidän kaikista syntyvistä lapsista. Ja Vantaan lastenvalvojen arvion mukaan parempaa arviota meillä ei ole, noin 600-800 lasta olisi sellaisia, joiden kohdalla se isyyden tunnustaminen oli sillä lailla ongelmatonta, että se voi sitten neuvolassa tunnustaa. Eli käytännössä niin kuin 87 terveydenhoitajalle ne 600-800 lasta tulisi tämän perusteella. No, kun me lähdettiin sitten miettimään tätä uutta tehtävää ja sen edellyttämää resurssointia, katon vielä edellistä kuvaa, niin käytännössä kävi jo alkuvuodesta siinä vaiheessa, kun näitä resurssiasioita aina sitä seuraavaksi vuodeksi mietitään, tein pikaiset laskelmat ja laskin, että tästä tulee maksimissaan puolen terveydenhoitajan henkilötyövuoden resurssitarve. Ja nyt kun tämä on vielä tarkentunut, kun olen saanut lisätietoa, niin tämä on 0,2-0,3 henkilötyövuotta, joka ei kyllä niin kuin johda kauhean pitkälle näissä resurssineuvotteluissa. Ja niinpä sitten ollaan lähdetty Vantaalla siihen, että me toteutetaan tämä prosessi nyt sitten meidän palvelujen sisällä ja sitten jäädään seuraamaan ja katsomaan, että mihin se sitten johtaa. Eli prosessin suunnittelua ja toteutuksen valmistelua on meillä viety yhdessä
lastenvalvojien ja neuvolan vastuuhenkilöiden kesken. Ja tässä on ollut mielenkiintoista se vuoropuhelu, sillä tämä on todellakin iso muutos lastenvalvojien näkökulmasta. Ja he ovat olleet suoraan sanottuna murheissaan, mä uskallan sen nyt tunnustaa, koska tässä tämän porukan edessä he ovat olleet murheissaan siitä, että he ovat luoneet erittäin hyvän systeemin ja nyt heille tulee muutosta ja he joutuvat niin kuin tässä tätä omaa systeemiänsä muuttamaan. Ja periaatteessa heillä on hyvin sojunut systeemi ja lisää asiakirjoja nyt sitten tulee heille ja toimistotyötä, kun ne tulee sieltä neuvolasta sitten ne asiakirjat ja he joutuu katsomaan, että millä lailla ne sitten katsotaan, että koska se 30 päivää on kulunut ja heille tulee tällaista. Tästä ne miettii näitä asiakirjojen säilytystä ja monenlaista käytännön asiaa sitten siellä. Mutta semmoinen iso asia, mikä tässä on tullut esiin, on myöskin se, että mitä ei ehkä neuvolan näkökulmasta tule mietittyä, on se, että mitä lastenvalvojat on tuonut esille, että heille niin kun on aika iso asia se, että he joutuvat tässä lähtien tekemään sen selvityksen siitä lapsen isyydestä maistraattiin näkemättä koskaan sitä asiakasta. Ja jos mietitte itse sellaista tilannetta, että te joudutte tekemään virkavastuulla papereita näkemättä sitä asiakasta, niin ymmärrätte sen, että siinä herää pieni huoli siitä toisesta osapuolesta. Että mitäs ne terveydenhoitajat, että voikohan niihin oikein luottaa. Ja mä olen kyllä sitten tässä keskustelussa tuonut sen esiin, että terveydenhoitajassa, jos ketkä, on erittäin luotettavaa väkeä ja he tekevät kaikki kyllä tosi pilkun tarkasti ja niin kuin näin, että siinä ei tule sitä. Mutta että jotta me voidaan tätä niin kuin yhteistyötä kehittää, niin täytyy ymmärtää myöskin se, että tämä ei ole pelkästään niin kuin meille terveydenhuollon henkilöille niin kuin uusi tehtävä, vaan tämä on uusi tilanne myöskin sille meidän yhteistyökumppaneille siellä. No kun sitten kun me ollaan mietitty tätä neuvolatyön näkökulmasta, niin aika ilmeiseksi on käynyt se, että tämä on niin kuin sosiaalihuollon lakiperusteinen tehtävä. Ja terveydenhoitajathan on ammatillisesti terveydenhuollon henkilöstöä ja meillä on hoitosuositukset ja tällaiset ja me ollaan totuttu soveltamaan olevaa niin kuin terveydenhuollon tietoa ja meillä on hyvin, me halutaan hyvin niin kuin hyviä ohjeita, mutta sitten niitä voi myöskin soveltaa. Mutta tämä juttu on sellainen, että tässä kohtaa ei voi soveltaa. Eli tässä kohtaa niin kuin meidän täytyy mennä aivan by the book. Eli tässä kohtaa se lakiteksti on lakiteksti, tässä on vahvasta oikeudellisesta asiasta kysymys ja tässä ei voi soveltaa. Et sitä ei voi niin kuin liiaksi korostaa. Tässä tämä on niin kuin ihan erilainen sen terveydenhoitajan ammatti-identiteetin lähtökohdasta. No sitten mikä on huolestuttanut tai mitä olen itse miettinyt on myöskin nämä mahdolliset ristirintatilanteet, jos ne ihmiset vaan haluaa tulla sinne ja heillä ei ole riittäviä henkilöasiakirjoja tai tulee jotain muuta. Et kun me terveydenhoitajat ollaan totuttu palvelemaan meidän asiakkaita, niin siihen ei ole kuulunut se, että me kieltäydytään jostain asiasta. Ja se on niin kuin sellainen asia, mikä täytyy myöskin tässä kohtaa miettiä todella tarkkaan ja siellä koulutuksissa läpikäydä. Eli meidän lakisääteinen velvollisuus on se, että me emme voi ottaa vastaan. Se kieltäytyminen sana on kova sana, mutta me voidaan ajatella sitä ehkä sillain päin, että me emme voi nyt ottaa vastaan tätä asiakirjaa näin ja esittää sen asiakkaille näin. Me täytyy ajatella näin, että perheellä on mahdollisuus tunnustaa se isyys siellä neuvolassa, mutta kaikki, mikä on vähänkin epäselvää, se kuuluu sinne lastenvalvojille. Terveydenhoitajat on tottuneet siihen, että kaikki asiat selvitetään ja perheille ja näin, mutta tämä asia on sellainen, että lastenvalvojat tietää todella hyvin ja heidän puolensa täytyy kääntyä. No sitten me ollaan tehty tätä käytännön suunnittelua, eli prosessikuvaus on meillä, mutta se on edelleen vielä vähän kesken. Me ollaan tekemässä kirjallisia ohjeita, valtakunnalliset lomakkeet saadaan ja valtakunnallisia ohjeita katsotaan myöskin. Meillä on ajateltu, että meille tulee neuvolakäynnille viikolle 33-34, pikkusen pidennetty aika. Ja edelleen selkeytettävää on muun muassa se, että meillä on älyttömän paljon tulkillisia ihmisiä ja sitten se täytyy sinne ohjeisiin myöskin tuoda, että tässä kohtaa tulkina ei voi toimia kukaan muu kuin joku, joka on ihan virallinen tulkki. Et kenelläkään sellaisella, jolla on jotain intressiä siinä esimerkiksi jollain lähisukulaisella, niin hän ei voi toimia tässä kohtaa tulkkina.
kirjaamisesta meille tulee vielä ohjeet ja tilastointi tulikin jo vähän selvemmäksi edellisen kerran nähden. Ja sitten meidän lastenvalvojat on luvanneet hankkia viranomaiskännykän, joka neuvolaan sitten, tai niin, että neuvolan terveydenhoitajat voi siihen soittaa. Sähköisen asioinnin hankkeessa meillä on tarkoitus saada tätä mahdollisimman pitkälle niin, että vanhemmat voivat itse täyttää näitä papereita ja sitten ne katsotaan siellä neuvolassa uudestaan. Sitten me ollaan informoitu tähän mennessäkin sitä mukaan, kun tieto on tullut. Meillä oli toukokuussa jo koulutusta ja sitten on meidän johtoryhmän muistiossa on aina tietoa siitä, millä tämä asia etenee. Ja sitten meillä on yhteinen koulutus noiden lastenvalvojen kanssa sitten tuolla 4.12. Ja silloin me yritetään rakentaa myöskin sitä luottamusta puolin ja toisin. Väestön informointia tehdään sitten yhdessä tiedottajien kanssa ja toteutushetki on 4.1. Ja ensi vuoden alkupuoli on sitten tosi mielenkiintoista. Sitten katsotaan, että miten se prosessi sujuu ja me pidetään yhteisiä palavereja lastenvalvojen ja neuvolan vastuuhenkilöiden kesken. Ja sitten jos joku menee kohtaan ei oikein pelitä, niin sitten me siitä kohtaa sitten hiotaan paremmaksi. Kiitos. Kiitos Arja, jos sä voit olla siinä, varmaan kiitetään Arjaa myös siitä, että kuulostaa siltä, että Vantaalla ollaan aika hyvin valmistauduttu tähän asiaan. Vielä on tehtävä.